Terve, minä olen Marko ja videoblogin paikka jälleen kerran. Itse asiassa pitkästä aikaa täällä hallilla, nimittäin nyt olisi vähän vuorossa tämmöistä auton laittoa, auton ropaamista. Itse asiassa alun perin, kun silloin joskus ajattelin ruveta näitä videoblogeja tekemään, niin oli semmoisena ajatuksena, että kun on tämmöinen autoharrastaja luona ja autoharrastaja muutenkin, niin se sitten tarkoittaa, että monesti ne harrastettavat autot, niin ne on pikkasen vähän vanhempaa kalustoa ja niissä nyt sitten on vähän semmoista pienempää tai isompaa ropaamista silloin tällöin. Niin oli ajatuksena, että sitten tekisin näistä auton laitoista videoblogia ja kertoisin näin niin videon välityksellä teille, että miten nämä projektit etenee. No, nyt sitten on aika mennyt vähän eteenpäin ja on aika tavalla vähän eri urille lähtenyt tämä homma, mutta tällä kertaa tosiaankin olisi tarkoitus ihan näitä omia autoja tai omaa autoa ropata ja laittaa. Ajattelin tässä nyt sitten kokeeksi tehdä muutaman tämmöisen videon. Jos tykkäät tämmöistä, niin pistä ihmeessä kommenttikenttään, että haluatko nyt sitten tämmöistä videota lisää? Nyt nyökytään tässä kovasti, että jos haluat, niin kirjoita ihmeessä sinne kommenttia ja pistä peukkua, niin enhän minä muuta voi tietää, jos sitten tykkäät ja haluat nähdä näitä enemmän. Mutta hei, tosiaankin nyt kokeeksi muutama video näistä omista autoista ja niiden laitosta, niin pistä ihmeessä tosiaankin kommenttia ja peukkua ja kerro, että jos haluat tämmöistä sisältöä sitten enemmänkin. Mutta tosiaankin toi Mustang, mikä tuolla takana nyt on, niin se on sitten tämän päivän kohde ja se kaipaisi sitten vähän niin kuin tämmöstä. Elikkä Mustangissa ei toimi takalasin lämmitin ja syksy on tulossa. Ihan kiva juttuhan se olisi tuon takalasin saisi sitten lämpiämään, mutta sillä on ihan selkeä syy miksi ei toimi, kun katsoo sitten tuota takalasin liitintä. Joo, könytäänhän tonne Mustangin takapenkille. Nyt saattaa kyllä kaikua aika tavalla, kun täällä hallissa on tämmöiset paljaat seinät, niin se monesti kyllä tarkoittaa sitten, että kaikuu aika tavalla. Ja nyt sitten on vielä vastavalokin että kaiken lisäksi. Mutta mulla nyt on täällä lamppukaveri, niin toivottavasti tää tuo sitten vähän lisää apua tähän. Mutta hei, tuossa on syy, mitä varten ei takalasin lämmitin nyt sitten toimi. Elikkä sieltä on toi liitin tapi sitten irti ja vähän näyttää siltä, että siellä olisi sitten joku yrittänyt sitä korjata vähän ennenkin. Ja nyt kun se on irti sitten, niin siitä voi sitten päätellä, että ei ole sitten ihan hyvällä menestyksellä tämä homma mennyt, mutta tietysti nyt puhutaan 95 autosta, että ei nyt ihan uusinta uutta ole. Ja tietysti harrastevehkeessä nyt aina vähän on enemmän tai vähemmän sitä pientä laittoa, mutta tässä nyt vähän näyttäisi tosiaankin, nyt kun tätä katsotaan, niin ihan selvästi niin kun näkyy, että täällä on ennenkin käyty ja en tiedä millä tätä nyt on yritetty tänne kiinnittää, mutta irti se on tosiaankin. Joo, otetaanhan tuosta tuo nappula irti. Oli nimittäin aika tiukassa. Otin jo valmiiksi sen tuosta irti, mutta joo, aukastahan tuo paketti ja tutkitaan mitä se on syönyt. Jep, eli tosiaankin tämmönen Permatexin takaikkunan lämmittimen korjaussarja nyt sitten tuli hommattu, en edes muista mistä tämä nyt tuli ostettua. Näitähän on ihan autotarvikeliikkeessä myynnissä ja varmasti netistä löytyy ja vaikka mistä ja monelta eri valmistajalta, mutta tosiaankin en muista yhtä, että mitä varten nyt sitten tähän kyseiseen merkkiin nyt sitten päädyin, mutta se saattaa olla, kun täällä takana näköjään lukee tämä video demo online, eli täällä nyt sitten on tästä tuommoinen asennusvideo olemassa, miten tätä tuotetta pitäisi käyttää, ja se saattaa tietysti varmaan yksi syy olla, mitä varten tähän kyseiseen tuotteeseen on nyt sitten päätynyt. Tähän välihuomautuksena, että ihan omilla rahoilla on ostettu, ei ole mikään sponsorituote kyseessä eikä mikään muukaan tämmöinen, vaan jostain syystä nyt sitten, joku syyhän siinä on varmaan ollut, että mitä varten tähän kyseiseen tuotteeseen on nyt sitten tullut joskus päädyttyä, ja tuossa taisi olla viime talve jo, milloin tämä nyt tuli hommattua, mutta nyt sitten vasta sain ajoksi, että rupeisin vähän tekemään asialle jotain. Sen verran tuossa jo aikaisemmin puukolla otin tämän paketin auki ja täällä on tosiaankin ohjetta. Tämmönen A4, missä on nyt sitten kahta puolen teksti ja kaikki on sitten englannin kielellä kyllä, että sen verran pitää Lontoon kieltä nyt sitten ymmärtää. Tässä on niin kuin kaksi korjausta tässä samassa paketissa, eli voi korjata näitä poikki menneitä lankoja,
niitäkin on poikki tuosta takaikkunasta, siinä muistaakseni yläosa toimi, jos nyt oikein muistan, ja alaosa taisi olla jotain häikkää siinä, ja siinä oli vähän lankoja poikki. Mutta tosiaankin yläosa toimii, mutta nyt on se suurempi ongelma, että kun ei toimi ollenkaan, niin täällä on nyt sitten siihen kerrottu, eli to repair defogger taps, eli toi nappula sitten, mitä kautta tuo virta kulkee tuohon takaikkuna, niin tarkoitus olisi nyt sitten se fiksata kuntoon. Pistetään toi vaikka tuohon alle ja otetaan tää pussukka nyt sitten auki ja katsotaan mitä tää on syönyt. Sen verran vähän tuossa aikaisemmin jo noita ohjeita kävin läpi, että täällä on hiomapaperia mukana, eli tarkoitushan on tämä nappula saada sitten tuohon takaikkunan takaisin kiinni, ja noissa ohjeessa oli, että ei ole sitten tarkoitus laittaa samaan paikkaan sitä, missä se on ollut. Eli sitten tällä hiomapaperilla vähän sitten hinkataan sitä sivusta semmoinen paikka auki, ja sitä kautta sitten virta kulkee sitten takaisin tuonne takaikkunaan. Sitten on tämä itse aine. Tämä on nyt sitten se, millä tavalla on tarkoitus liimata toi nappula sitten tuohon takaikkunaan takaisin kiinni. Toivottavasti nyt kuvasta näkyy jotain, vähän näyttää kiiltelevää. Mutta noissa ohjeissa oli, että tätä ruvetaan puristelemaan ja minuutti pari sitten niin kuin silleen puristella ja sitten se niin kuin aktivoituu käyttöön. Sitten täällä on tuohon noihin lankojen korjaukseen liittyvä tämmöinen, olisiko tämä nyt semmoinen sapluna, millä tavalla sitten paremmin osuus tämä korjausaine sitten. Tarkoitus on tuossa sitten vähän myöhemmin noita lankojakin korjataan, katsotaan saadaanko se sitten nuo alemmat langatkin tuosta toimintaan. Kylläpä nyt ei meinaa tarkentaa, ei yhtään mitenkään, mutta jospa se nyt sitten jotain siitä näkyys. Eli Quick Grid Repair Compound lukee tuossa. Eli täällä on sitten tarkoitus noita lankoja sitten korjata tällä aineella, ja ohjeessa oli tätä sitten on tarkoitus ravistaa ja ihan reilulla kädellä. Täällä on sitten tuommoinen pikkuinen suti sitten, mitä käytetään tuohon. Sitten on pari kappaletta tämmöisiä pyyhkeitä tai tämmöisiä, mitä nämä nyt oikein on, tämmöisiä jotain ihme läpysköjä. Eli tässä on alkoholipyyhe, niin tällä nyt on sitten tarkoitus, että putsataan tuo alusta, mihinkä sitten yritetään saada joko tuo lankojen korjausaine pysymään tai sitten tuo nappula. Ja sitten toinen on tämmöinen aktivointipyyhe. Eli tätä olisi sitten tarkoitus käyttää tuossa nimenomaan tuon liittimen, tuon nappulan kiinnittämiseen sitten takaisin. Ja kovasti sitten oli, että älä koske tähän omilla sormilla. Niinhän tuossa kuvassa onkin tuossa. Että tarkoitus on vaan tällä pyyhkeellä niin kuin pyyhkiä sitä kohtaa, mihin laitetaan tuo nappula takaisin ja itse nappulaliitintä sitten. Nyt en keksi parempaa suomennosta kuin nappula sille, mutta minä nyt sitten kutsun sitä nappulaksi. Mutta tosiaankin niin kuin näkyy ehkä, niin katsotaanhan saataisiko tämä tarkentamaan, niin tämä on aika karussa kunnossa, eli kaikkea töhnää ja möniä siinä kyllä sitten on, niin hankan tuolla hiomapaperilla nyt sen puhtaaksi, ja sitten pitää käydä tuolla auton takaikkunalle sinne sitten, mihinkä tämä tulee, niin sama juttu sitten tekemässä. Tuo Mustangin, kun on tuommoinen kaksiovinen auto ja muutenkin tilankäyttö on lähinnä surkeaa, ja takapinkki on kyllä niin kuin semmoinen, että sinne niin kuin aikuisen ihmisen saa lähinnä niin kuin aseella uhaten pakottaa, että ei ole kyllä niin kuin järin kovin kummallinen tilaa tuolla takapenkillä. Niin katsotaan, miten nyt saa nämä kamerat sitten viritettyä, että olisi sitten jotain videokerrontaa myös sitten teille. Noin, tuossa se nyt sitten tarkemmin näkyy, missä kunnossa tämä sähköliittimen kontaktipinta on, mikä olisi nyt sitten tarkoitus saada tuonne takaikkunaan siihen lämmitin pintaan. Siis tuo takalasen lämmitinhän on periaatteessa vaan vastus. Ja sinne ajetaan 12 volttia, tuolla toisella puolella on ymmärtääkseni miinussa, toisella puolella plussa. Ja 12 volttia ajetaan sinne, ja nuo langat nyt sitten toimii vähän semmoisena vastuslankona. Vähän samalla tavalla karkeasti ottaen, hyvin yksinkertaistettuna, kun samalla tavalla kuin sähkökiukaan ne
vastukset toimii. Tosin siinä sähkökiikossa tietysti luonnollisesti aika tavalla isommassa mittakaavassa sitä lämpöä tehdään. Mutta niin kuin toimintaperiaate on sama, eli noi vastuslangat, mitä tuossa takaikkunassa näkyy, niin ne sitten tekee lämpöä ja sillä tavalla sitten saa tuon takaikkunan auki. Mutta tarkoitus olisi tosiaankin tämä liitin pinta, mikä tässä on, niin se sitten hangataan tällä hiomapaperilla tasaiseksi. Ja toi kaikki sonta sitten, mikä tässä liittimessä on, niin se olisi sitten tarkoitus saada pois. Ja sitä varten tämä hiomapaperi sitten täällä on. Ja sillä tavalla olisi vähän niin kuin sähkötekniikkaa ymmärtää, niin että olisi sitten sähkö kulkisi jostakin läpi, niin sen pinnan pitää sitten olla puhdas, eli siinä ei saa sitten mielellään hirveästi sontaa olla. Sama juttuhan se, jos sulla on vaikka autoakku ja siellä on ne liittimet, niin sieltä kannattaa sitten välillä vähän, tai sitä akkua ja niitä liittimiä kannattaa sitten vähän katella, että onko siellä mitenkä paljon mönniä ja likaa sitten välissä olla. Jos on likaa, niin ne kannattaa nyt sitten putsata. Ja ei nyt näköjään tarvinnut, ei tässä kovin paljon tätä hangata, niin aika tavalla puhdistui, siitä lähti ne mönjät pois, entiset jäänteet, mitä siellä on, ja nyt se sitten kiiltelee. Ja sama juttu sitten tonne auton takaikkunan päähän sitten, ja katsotaanhan sieltä, mistä sieltä löytyy semmoinen sopiva kohta, mihin tää liimataan takaisin. No niin, täällä sitten ollaan niinku pelipaikalla niin sanotusti, eli vähän tähtäillähän tähän, mihinkä tää nyt voisi vaikka mennä. Eli mulla oli vähän semmoinen sotasuunnitelma, että se voisi vaikka yrittää tänne lähemmäksi reunaa sitten laittaa ton. Aika lyhyt on kyllä tää johto tässä. Et se tietysti vähän asettaa rajoituksia tai sitten tänne jonnekin alalaittaa. Mutta pitää nyt ekana nuo liat tosta nyt sitten saada pois. Nyt se näkyy ja jumittu taas siihen. Siinä on semmoinen jonkin sortin lukitus, että ei nyt sitten lähde omia aikoja irti, mutta tosiaankin niin toi töhnät, mitkä tuolla nyt sitten on, niin ne sitten sieltä pois ja hiomapaperia sitten tuosta käyttöön ja ne nyt sitten olisi tosiaankin sieltä tarkoitus sitten hangata pois. Aika tavallaan kyllä kaikkea töhnää tuossa nyt oikein. Vähän nyt jännittää, että mitähän tässä tulee, mutta yrittänyttä ei laiteta. No niin, ja siinä olisi nyt sitten hankauksen lopputulos, eli töhnät olisi nyt sitten poissa siitä, ja toivottavasti tässä nyt sitten näkyy jotain, nimittäin tilat on erittäin ahtaat, missä tehdä ja sovitella, mutta tähän se olisi tarkoitus johonkin nyt sitten saada tuo tabi sitten osumaan. Niin kuin näkyy, niin sieltä on näköjään jo liitinpinta aika pitkälti kulunut täältä, eli sen suhteen. Mutta jos sen saisi tuohon johonkin osumaan ja pysymään, niin sitten riittäisi tuo johtokin sitten siihen. Ja tämän koko touhun ideahan on nyt sitten se, että kun täällä kuskin puolella, täällä oikealla puolella autoa
takaa vasemmalta katsoen, niin vasemmalla puolella, niin täällä on nyt sitten tämä toinen liitin. Ja sitten tosiaankin tämä matkustajan puolella, eli auton takaa katsoen oikealla puolella on tämä liitin nyt sitten irti. Näiden kahden välille pitäisi nyt sitten saada sitten virtapiiri. Eli täältä oikealta ja vasemmalta niin pitäisi saada virta kulkemaan. Ja sitä varten mulla on nyt sitten tämmöinen yleismittari. Ja se on nyt tällä hetkellä tippu alas, mutta se on nyt tällä hetkellä tommosessa ohmiasennossa, eli tuossa. Ja nyt multa loppuu kyllä ihan oikeasti kädet kesken, mutta kun nämä kärjet sitten koskettaa toiseen, niin sieltä kuuluu tommonen ääni. Ja sillä saa nyt sitten mitattua, että täällä nyt sitten vasemman ja oikean puolen välillä kulkee sitten virta. Ja silloin kun virta kulkee, niin silloin virtapiiri on ehjä. Ja sama juttu, kunhan nyt täältä sitten saadaan liimattua tuonne takaisin paikalleen toi liitin, niin sen liittimen ja ton, tämän pinnan välillä, niin sen välillä pitää olla sitten myös yhteys. Eli sitten tuon ohmimittarin pitäisi sitten mielellään näyttää nollaa. Eli silloin kun toi liiti on kunnolla, niin sen pitäisi samalla tavalla näyttää melkein 0,6 ohmia nyt näköjään on tossa, mutta tosiaankin pitäisi olla sitten nollilla tuo. Ja silloin siellä on virtapiiri. Ja asiahan voidaan mitata ihan varmuuden vuoksi, että tää on nyt niin kuin jollain tavalla ehjä. Eli tänne sitten, tänne kuskin puolen liittimeen toinen piikki. Ja tänne sitten toinen. Eli siitä voi päätellä sitten, että virta kulkee näiden välillä. Samalla tavalla täältä voidaan mitata näitä lankoja, että onko lanko ehjä tai poikki. Eli silloin kun on ehjä, niin virta kulkee. Ja mulla on muistikuva, että täältä alempaan, niin täältä on joku lanka poikki. Tosin täällä nyt ei ole tuota poikki, mutta taisi olla täällä kuskin puolella jostakin poikki. Niin, no kyllä sitä nyt tuntuisi ääni kyllä kuuluvan, mutta oliko se täällä alempa? Täällä alempa itse, täältä oli jotakin poikki. Niin, täällä ei ääni kuulu. Pitää yrittää vähän noita korjailla, jos vaan pystyy, mutta on vähän erittäin hankala paikka kyllä noita fiksata, kun on. Melkein pitäisi ottaa tuo takalasi irti, mutta. Katsotaan, mitä nyt asialle on tehtävissä. Jeps, ja sittenhän olisi seuraava vaihe, eli tämä pussukka sitten, mikä täällä on, joka nyt kiiltelee kameralla näköjään aika hyvin, niin tämä on nyt sitten tarkoitus, että tämä olisi sitten, pistetään niin kuin homma eteenpäin, eli täällä on tämmöistä jännän näköistä ainetta, ja tätä olisi nyt sitten tarkoitus hieroa minuutti pari, eli kai siinä on vähän sitä ajatusta, että nämä niin kuin sekoittuisi keskenään, ja lähtisi toi epäilisi, että siellä joku kemiallinen reaktio on nyt sitten tarkoitus saada ajoiksi. Niin, se sitten lähtisi etenemään. Ja sillä tavalla sitten saataisiin tämä liimaus sitten toimimaan. Ja eiköhän siellä sitten jonkin sortin sähköä johtavaa ainesosaa ole sitten myös seassa oltavaa, koska eihän se muuten se virta sitten kulje, jos on pelkkä liima siellä vaan. Mutta tosiaankin ohje käski tätä sitten puristelemaan ja sekoittamaan semmoinen minuutti pari. Ja sitten kun on se ohi, niin leikataan saksilla tuo kärki tuosta auki, eli tuolta kohdalta sitten auki. Ja ohjassa oli, että yksi tippa tähän sitten pintaan täällä, että ei sitten sen enempää tarvita sitä sitten läträtä ollenkaan. Ja taisi muuten unohtua, että pitäisi varmaan putsata tuolta auton päästä ja sitten toi liitin pinta sitten vielä myös, mutta joo, pitää ne vielä tässä muistaa tehdä, niin onpahan nyt sitten puhtaan. Mut joo, tätä täällä tuolla puristellaan ja ei tää nyt kyllä mun mielestä oo. No on se tainnut vähän sekoittua. Siellä oli jotain vähän semmoista kirkkaamman näköistä tuolla alussa, kun sitä alkoi painelemaan. Niin. Siitä se taitaa ruveta nyt sitten sekoittumaan. Mitähän ihme ainetta tää oikein on, että varmaan jotain semmoista, että ei sitten välttämättä ehkä omalle iholle ole suositeltavaa osua. Mutta tuossa oli sitten, että kun se tippa tuolla on, tuossa pinnassa meinaa, tuossa liittymien pinnassa, niin sitten pitäisi minuutti pari painaa sitä tuolla ikkunaa vasten, sitä liitinpintaa vasten, niin sit se pitäisi sitten siihen jämähtää. Ja mulla on nyt vähän semmoinen sotasuunnitelma, kun tämä auto nyt ei tällä hetkellä ajossa, niin saa sitten yhden vuorokauden 24 tuntia ihan rauhassa sitten
liimautua ja asettua tuolla, niin jospa se sitten vaikka vähän paremmin pysyisi siinä pinnassa. Ja lopputulossa on tässä tietysti on, että se pysyisi ensinnäkin tuon liitin tuossa paikallaan ja sitten mielellään johtaisi sähköä. Joo. Alcohol prep padihan tuossa lukee 70% isopropanolialkoholia ja ei muuta kuin rohkeasti auki. Ja putsataan nyt tämä täällä ekana. No ainakin alkoholi haisee. Noin, se on puhdas. Ja sitten sama juttu tulla auton päässä. Noin. Sen verran vielä, että huomasin, että tämä pinta ei ole täysin suora ja tasainen, niin piti vähän pihtilöllä väännellä tätä tältä reunoista, niin sitten on niin kuin tasainen, kun sitä tuossa vähän mallailin tuohon pintaa vasten, niin nyt se on suora. No niin, ja nyt tuli sitten tämän aktivointipyyhkeen aika, ja itse asiassa kun tuossa ohjeesta vielä varmistin, niin tätä käytetään vaan tänne päähän, ei tuohon nappulaan liittimeen ollenkaan, vaan vain aina ainoastaan tänne päin, ja tällä niin kuin aktivoidaan jotain. Ja sitten ei muuta kuin rohkeasti paketti auki, peel here, eli täällä tästä pitäisi ilmeisesti aueta tämä. Ja sitten ei saisi sitten tätä täältä ottaa tästä kelmusta pois ollenkaan, vaan sitten niin kuin jollakin keinolla on tarkoitus sitten, että vaan sitten hierotaan tätä tuohon sitten pintaan. Näin minä nyt tuosta sitten ymmärsin. Jotakin nestemäistä siinä tuntuu olevan. Ja sitten oli, että semmoinen minuutti pari pitäisi antaa tämän tässä aktivoitua. Ja sitten laitetaan tippa tuota ainetta tuolta. Ja toivotaan paras, että rupeaa sitten pysymään. Nyt sitä on sitten siihen hierottu. Ja sitten olisi se seuraava vaihe, eli tämä pussi. Niin tuossa näkyy tommonen pikkunen hahlo tuossa ylhäällä. Ja siitä sitten sillä tavalla saksilla poikki tuosta noin. Ja taisi tulla jopa aika suorakin. Aika hieno juttu. Sitten tänne tippa. Aika jännän näköistä muussia on kyllä. Siellä olisi yksi tippa. Sitten tuonne autoja. Ei muuta kuin kiinni. Joo, tää on sitten ilmeisesti niinku kerralla parempi mennä oikein, että ei sitten hirveästi arpomista ja pähkäilyä, että mihinkä kohtaan, vaan kerralla siihen, mihin on tarkoitus sitten osua. Ja se sitten siihen. Ja tuohon alalaittaan on tarkoitus laittaa. Sitä tuossa mallailin aikaisemmin. Siihen sitten. Sitten pitäisi minuutti sitä pitää siinä paikalla. Katsotaan, onko minuutti miten ylitse pääsemätöntä. Joo. Sitten minuutti pari. Nyt olisi minuutti ollut ja otetaan vielä se toinen minuutti. Tai siis painetaan sitä toisen minuutin verran vielä. Niin jospa se siihen nyt sitten rupeaisi asettua. Jeps, ja nyt alkaa sitten toinen minuutti olemaan täynnä. Siihen se taas nyt sitten asettu. Ai vitsi, siihen se kyllä taas nyt liimautuu. Noin, tuolta nyt sitten näyttää tämä mestariteos, eli siellä se on sitten liimautuneena ja siihen se muuten jämähti sitten kiinni.
pakka kyllä sanoa, että aluksi vähän oli semmoisen vähän jännä olon, että niinköhän se sitten liimautui, mutta siihen se kyllä sitten niinku, siihen se vaan sitten jämähti. Sittenhän se olisi se totuuden hetki, eli katsotaanhan ohmimittarilla, onko siellä virtapiiri vai ei. Eli nyt jos piippaus sitten kuuluu, niin silloin siellä on virtapiiri, eli tämän ja tämän välillä, niin sieltä kuuluu ääni. Virta kulkee näiden kahden välillä. Eli tästä voisi päätellä, että onnistunut korjaus. Ja nyt sitten, kun tosiaankin tämä auto nyt ei ole mulla liikenteessä, niin antaa nyt sitten vuorokauden kuivua ihan rauhassa, niin sitten huomenna laitetaan tuo liitin kiinni siihen. No niin, se olisi sitten seuraava päivä, ja eipä tämä nyt oikeastaan sen kummoisemmalta näytä kuin eilenkään. Pikkasen on vähän ehkä väri muuttunut erilaiseksi. Mutta ei mitään, pistetään tuosta johto kiinni, ja eiköhän me sitten voida tämä sitten korjaus kutsua onnistuneeksi. Elikkä sen puolesta, niin kunhan tässä nyt sitten rupeaa pakkasia tulemaan, niin pääsee sitten testaamaan. Nyt on useampi päivä luvattu semmoista säätä, että yöllä ei ole sitten hirveästi pakkasta, niin ei pääse nyt sitten testaamaan, että toimiiko tämä, mutta se nyt pitää vaan luottaa, että tämä virta kulkee täältä sitten liittymän kautta näihin vastuslankoihin ja tämä toimii. Ainakin positiiviselta vaikuttaa. Tässä on ollut sitten toinen vaihtoehto, että itse asiassa sitä myös harkitsinkin, että olisin juottanut sen tuohon, eli ihan tinalla ja kolvilla olisin tuohon sitten pistänyt tämän kiinni, mutta tämä nyt näytti vähän tosinkin siltä, kun täällä on jo ennenkin tätä räpelletty ja yritetty korjata, niin ei oikein sitten luotto riittänyt siihen, että semmoisella toimenpiteellä olisi tullut kestävä. Ja toinen juttu sitten siinä kolvaamisessa on vähän sitten se riski, että saattaa sitten napsahtaa tuo lasihalki, niin en sitten halunnut semmoista riskiä ottaa ja hommasin sitten tosinkin tämmöisen sarjan. Elikkä tämmönen korjausvideo sitten tällä kertaa. Hei, tosiaankin pistähän ihmisen kanavatilaukseen, kuopista videolla ja kommentoi ihmeessä, jos sitten haluat näitä videoita lisää, näitä korjausvideoita lisää, niin tehdään sitten lisää näitä videoita, jos sitten teitä kiinnostaa. Tosinkin ensimmäinen tämän sarjan video, niin vähän tämmönen kokeilu, kokeillaan sitten kepillä jäätä, että kiinnostaisiko sitten tämmöiset videot myös sitten katsovaa yleisöä. Mutta hei, tosiaankin jännä juttu, syksy on tässä tulossa, vähän alkusyksyä taitaa jo ruveta olemaankin, niin siitäpähän se sitten syksyn mittaan, kun rupeaa vähän pakkasta yöllä olemaan, niin aamulla sitten voi todeta, että toimiiko toi takalaisen lämmitin sitten ollenkaan, kunhan tässä nyt sitten syksy tulee. Mutta hei, tosiaankin, pistäkää ihmeessä peukkua, muistakaa tilata kanava, pistäkää Instagramin seurantaa, siellä on kans vähän sitten juttua, kun vaan aina muista sinne päivitellä. Ja ei mitään, ei muuta kuin taas seuraavan videon sitten. Morjens! Joo, tuli sitten sytytystulppa täältä ihan niin kuin kiertetä aukomatta, että onko sieltä nyt sitten kierteet mennyt tuolta kannasta. Siltähän tuon vähän näyttäisi. Siistiä.